он идет, собаки лают, кого собьют, кого покусают. И человек, который приехал к нам первый раз в Казани, представляет команду FlowMob Crew. Это Финляндия, right away from the planet, B-boy, Han Solo, a.k.a. White Gorilla. Let's go! So you don't understand nothing, okay? Let's go! Yo! Tervetuloa Hattisen maailmaan! Iskopa kerta päätään ja luuserit valittaa! Mä rullon kovaa, kun ristiset tuottaa! Pusken naulessa ottakaa suojaa! Mä luon markkina, tähdellä starttina! Pätevyys missä oikeesti karttia! Varmasti pois, varmasti kohti unelmaa! Tää on Suomea ja sä et takia takaa! Näitä menee edelleenkin! Paina kakkunen, se on meidän meininki! Sulla on keltainen paita ja teksti on aikamoinen laita! Joo, ota kaikki messissä! Pitäkää näitä käsiä nyt ilmassa! Bravo! Leva! Bravo! Yeah! Näin tää menee! Vedän Suomesta englantiin hetki! En taju enää mitä sanakaan! Kuuntääkin soi vaan ja se tänne pamahtaa! Yeah! Se on kiitos! Han Solo out! Tervetuloa!